ystävät, politiikan ydin on ihminen. Santeri Alkiolta lainatakseni, ihmisyys ja sen kehittämistarve on asetettava kaiken yhteiskunnallisen toiminnan päämääräksi. Siihen kuuluu oikeudenmukaisuus, tasa-arvo ja perusarvot, ne ovat siinä sisällä. Perusta on välttämättä kivijalka oltava kunnossa, jotta pystytään uudistuksiin. Tätä korosti myös tasavallan presidentti Urho Kekkonen aloittaessaan ensimmäisen virkakautensa. Hän sanoi, että meidän tulee toimia niin tältä perustalla, että kaukaisimmankin korven asukas tuntee tämän maan isänmaakseen. Tältä pohjalta.